No niin, lähdetään liikkeelle tästä saman tien. Ja illan aiheena on siis nyt tällainen melko ajankohtainen teema kuin, että Suomi 100 vuotta, Suomen perustaja-isien profeetallinen testamentti Suomen kansalle. Nythän niin kuin tiedämme, niin joulukuussa nyt tänä vuonna 2017 tulee 100 vuotta kuluneeksi Suomen itsenäistymisestä, siis kansallisvaltiollisesta itsenäistymisestä, ja erilaisia juhliakin nyt sitten pidetään ja tätä tapahtumaa muistellaan. Mut on minusta äärimmäisen tärkeää myös samalla palauttaa todella niin kuin mieleen se, että ensinnäkin minkälaisten vaiheiden kautta tämä itsenäistyminen tapahtui, ja toiseksi sitten se, että mitä nämä henkilöt, vaikuttajat ja tämmöiset avaintoimijat, jotka olivat niitä inhimillisiä välikappaleita, joiden kautta Suomen itsenäistyminen tuli todelliseksi, niin mitä he oikeastaan niin kuin itse perimiltään uskoivat ja mitä he pitivät tärkeänä ja minkälaisen käytännössä niin kuin testamentin he jättivät jälkipolville liittyen siihen, että millä tavalla loppupeleissä Suomi voi jatkaa itsenäisenä, vapaana kansallisvaltiona ja mihin se perustui ylipäätään, että Suomen kansa itsenäisyyden saavutti ja mitä arvoja siihen liittyy. Ja nyt kun me tarkastelemme näitä joitakin selkeitä tämmöisiä edustavia otteita esiin nostaen näistä sen aikaisista linjauksista, niin me väistämättä koemme sen, että ne ovat enemmän tai vähemmän todellakin profeetallisia, eli siis siinä mielessä profeetallisia, että niihin sisältyy siis hyvin ennalta näkevä, selkeä ja semmoinen velvoittava sanoma jälkipolville, varsinkin kun me tarkastelemme nyt omaa aikaamme, jossa elämme, niin hämmästyttävän samankaltaisia piirteitä nähdään omassa ajassamme kuin missä Suomi oli silloin 100 vuotta sitten, eli 1900-luvun alussa ja sitten vuoden 1917 molemmin puolin, jolloin siis itsenäistyminen täsmälleen ottaen tapahtui, niin me voimme suorastaan oppia niistä silloisista linjauksista jälleen uudelleen elävöittää omaa ajatteluamme niillä linjauksilla ja tuoda ne tähän päivään, koska tosiasiahan on se, että me tarvitsemme tismalleen tänä päivänä sitä samaa henkeä puhtaasti yhteiskunnallisesti, mutta myöskin ihan noin niin kuin hengelliskristillisesti kuin mitä silloin oli ja jonka eetoksen varaan koko Suomen itsenäistyminen perustui. Tilannehan on se, että jokaisen sukupolven pitää oikeastaan löytää uudelleen ne perustavat linjaukset, sisäistää ne, elää ne todeksi ja toimia niiden mukaan sekä henkilökohtaisesti että sitten yhteiskunnassa, jos me haluamme ajatella niin, että tämä meille suomalaisille ja suomalaisille kristityillekin tärkeä suomalainen elämänmuoto voisi jatkossakin säilyä. Ja meillä toisaalta suomalaisina ei myöskään ole oikeuttakaan ikään kuin omana aikana me pelata pois sitä perintöä, minkä me olemme saaneet. Meillä ei ole siihen oikeutta. Meidän tulee tässäkin kunnioittaa isää ja äitiä, eli esi-isiämme, äitejämme, menneitä sukupolvia heidän työtään, ja pitää kiinni siitä perinnöstä, joka, niin kuin tuossa kohta tulemme näkemään, niin 100 vuotta sitten hyvin oleellisesti ajateltiin, että nimenomaan Jumala on antanut Suomen kansalle itsenäisyyden ja kaiken sen hyvän, mitä suomalaisilla on, jotta sitä käytettäisiin lähimmäisen parhaaksi ja Jumalan kunniaksi. Eli tässä on hyvin vahva tämmöinen kristillinen eetos taustalla, ja sitä suuremmalla syyllä, niin meidän pitää tänään vaalia sitä, vahvistaa sitä, ja enemmän tai vähemmänkin luukuttaa sitä myös kanssa suomalaisille, että muistakaa hyvät ihmiset, omat oikeat juuret, ne eivät ole mitään tämmöisiä sekulaareja juuria, eivätkä jumalattomuus juuria, vaan päinvastoin kaikkea muuta. Mutta sen takia tämä historiallinen tausta on syytä palauttaa mieleen. Muutama sana siitä, että minkälaisten vaiheiden kautta Suomi itsenäistyi. Sanon muuten sivumennen sen, että Radio Patmoksen taajuuksilla aina maanantaisin kello 20 ja sitten uusintoina sunnuntaisin kello 20, niin kollegani Helvi Jääskeläisen kanssa tämmöisessä ohjelmassa kuin Itsenäisen Suomen syntyvaiheet, niin käsittelemme näitä samoja asioita, että jos tämä teema laajemminkin kiinnostaa, niin Radio Patmosta kannattaa näissäkin merkeissä kuunnella. Siinä syvennymme myöskin tähän samaan tematiikkaan. Mutta oikeastaan lähtökohta Suomen itsenäisyydelle oli todellakin se, että kun Suomi 1809 Venäjän valtakunnan alaisuuteen joutui, niin Suomelle taattiin
noin tiivistetysti sanottuna tietynlainen perustuslaillinen autonomia, eli se Suomen historiallinen, laillinen ja juridinen asema, joka Ruotsin valtakunnan ajalta periytyi, niin sille taattiin keisarin omalla tämmöisellä lupauksella ja itse asiassa valaehtoisella sanalla, niin semmoinen jatkumo, että Suomi sai tämmöisen autonomian, Suomi sai olla Suomi, ja sitten myöskin snellmannilaisen fennomaanisen, eli Suomen mielisen aatteen edetessä, niin tämä suomalainen itseymmärrys vähitellen kehkeytyi 1800-luvulla selkeäksi ymmärrykseksi siitä, että suomalaiset ovat oma kansa ja meillä tulee olla myöskin laillinen itsehallinto ja tällainen. Ja pitkään Venäjän vallan aikana tämä toimikin tällä tavalla. Myöskin on merkittävää tässä se, että kun ajattelemme suomalaista tätä kansallista historiaa, niin varsinkin 1800-luvulla herännäisyys näistä Suomen kirkon herätysliikkeistä niin omaksui vahvasti tämän Suomen mielisyyden. Myöskin muissa herätysliikkeissä tätä oli, mutta että vankka kristillinen itseymmärrys tuli tähän Suomen mielisyyteen Suomen historiassa. Suomen kirkolla oli keskeinen rooli tässä ja sen herätysliikkeelle myöskin ylläpitää tätä kansallista itseymmärrystä, mutta se oli nimenomaan niin kuin hyvin vahvasti rakentunut sen varaan, että katsottiin, että tämä kaikki Suomen kansan olemassaolo ja sen säilyminen ja kehkeytyminen, niin se kuuluu Jumalan hyviin suunnitelmiin. Ja se lähti tästä selkeästi ymmärretystä Jumalan pelosta ja Jumalan tukeutumisesta pitkälti liikkeelle. Mutta kaikki tämä joutui silloin 1899 alkaen niin täysin vaakalaudella, kun alkoi tämä niin sanottu ensimmäinen sortokausi, jossa käytännössä Venäjän tsaari, silloinen Nikolai II, rikkoi sen sopimuksen, jonka Venäjän tsaarit olivat vuodesta 1809 eteenpäin aina ikään kuin Suomen kanssa tehneet, eli sitoutuneet takaamaan Suomen aseman. Nikolai II antoi helmikuun manifestin, jossa vähitellen tätä Suomen autonomista asemaa ryhdyttiin murtamaan ja Suomea ohjelmallisesti venäläistämään, eli lakkauttamaan toisin sanoen tätä suomalaista todellisuutta. Ja tämä ensimmäinen sortokausi oli erittäin vakava, se aiheutti tyrmistystä Suomessa ja suomalaiset joutuivat silloin ensimmäistä kertaa miettimään, että mitä nyt tässä tehdään, taivutaanko vai ryhdytäänkö puolustamaan omaa olemassaoloa. Ja silloin syntyi tämmöinen selkeä passiivisen vastarinnan perinne, jossa katsottiin, että laittomia määräyksiä ei pidä panna toimeen. Laittomia siis suhteessa Suomen perustuslailliseen asemaan, laittomia määräyksiä, jotka tulivat Venäjän keisarilta, Venäjän hallinnolta, jotka veisasivat Suomen perustuslaillisesta asemasta ja oikeuksista, niin ne passiivisen vastarinnan vaikuttajat katsoivat, että me emme luovu oikeudellisesta asemastamme, ja mieluummin vaikka sitten lennämme virasta ulos tai muuta, mutta me emme suostu laittomia määräyksiä panemaan toimeen. Tämä oli yksi vahva reaktio. Sitten oli niitä suomalaisia, jotka katsoivat, että pitää myöntyä. Ajateltiin, että jossain vaiheessa nämä laittomuudet loppuvat ja myönnytään, ja yritetään sillä tavalla pehmentää tilannetta, mutta toiset katsovat, että tämä tie ei johda suotuisaan lopputulokseen, vaan päinvastoin, että tällä tavalla tämä laittomuus entisestään enenee. Tässä jo pelkästään on mielenkiintoinen seikka, siis kun ajatellaan näitä sortokausia, niin tänä päivänä me yhä enemmän ja enemmän olemme suomalaisina myöskin jälleen, niin varsinkin suomalaisina kristityinä siinä tilanteessa, että alkaa tulla paljon semmoista laillista pakotetta, josta on pakko kysyä, että kuinka oikeudenmukaista ja laillista se loppupeleissä oikeastaan onkaan, jos esimerkiksi esivalta alkaa käskeä sellaisia asioita, mitkä esimerkiksi sotivat luonnollista lakia vastaan tai ylipäänsä haastavat koko perinteisen länsimaisen oikeuskäsityksen. Me olemme hyvinkin pian jälleen siinä samassa tilanteessa, jossa joudumme pohtimaan näitä samoja kysymyksiä kuin aikoinaan 100 vuotta sitten. Mikä on oikeasti laillista, mikä on oikeasti oikeudenmukaista, miten pitää reagoida siihen, auttaako se, että taivutaan vai pitääkö sitten ryhtyä sellainen passiivisempaan vastarintaan. Nämä on mielenkiintoisia kysymyksiä ja ne ovat oikeastaan jälleen meillä esillä. Sitten oli myöskin niitä, jotka ryhtyivät tällaiseen niin kutsuttuun varhaiseen aktivismiin silloin, jotka katsoivat, että ei pelkästään passiivinen vastarinta riitä, vaan pitää oikeastaan ryhtyä pohtimaan sitä, että voiko Suomella olla tulevaisuutta Venäjän valtakunnan osana ylipäänsä ollenkaan. Ja silloin alkoi tämä niin sanottu varhainen aktivismi, muun muassa Suomen aktiivisen vastustuspuolueen organisoidessa tämmöistä toimintaa. Sitten tämä tilanne kiristyi niin sanotun toisen sortokauden aikana. Siinä oli
pari-kolme vuotta semmoista hiukan pehmeämpää aikaa, jolloin venäläiset lopettivat joksikin aikaa tietystä syystä nämä sortotoimet, mutta 1908 alkoi uusi sortokausi ja sitä kesti aina vuoteen 1917 asti, jolloin Suomi käytännössä itsenäistyi. Ja tämä toinen sortokausi oli sitten jotain sellaista, joka käytännössä olisi johtanut Suomen täydelliseen venäläistymiseen, Suomen oikeudellisen aseman loppumiseen, Suomen taloudelliseen sulautumiseen, Venäjän valtakuntaan, Suomen kielen aseman sortumiseen ja kaikkien tällaiseen. Ja on mielenkiintoista sekin, että marraskuussa 1914 julkitullut niin sanottu marraskuun venäläistämisohjelma oli sellainen, että siihen sisältyi sekin, että Suomen luterilainen kirkkokin olisi käytännössä heivattu pois ikään kuin tämmöisestä Suomen valtakirkon asemasta, ja Suomen olisi rakennettu ortodoksinen valtion kirkko, siis Venäjän tsaarillisen ortodoksikirkon osana. Siis siinä oli tämmöinenkin ulottuvuus silloin siihen aikaan, ja se niin kuin Suomessa ymmärrettiin, että tämäkin osaltaan olisi tarkoittanut vahvaa venäläistymistä tuossa vaiheessa. Mutta silloin suomalaiset kokivat, että nyt on jouduttu tämmöiseen hyvin ongelmalliseen tilanteeseen, jossa pitää syntyjä syviä punnita. Luen sitaatin tämmöisestä kirjasta kuin K.A. Wegeliuksen kirjasta Suomen leijona ja Saksan kotka. Se on vuodelta 1938, jossa siis kerrotaan ja selostetaan tämä jääkäriliikkeen tausta ja sitä kautta Suomen itsenäisyysliikkeen tausta. Ja tässä nyt sitaatissa, jonka luen sivulta 43-44, niin tässä käy selvästi ilmi, että mikä oli se tausta, joka välittömimmin sai monetkin suomalaiset siihen prosessiin mukaan, jonka sitten seurauksena loppupeleissä Suomi konkreettisesti itsenäistyi vuonna 17 ja Suomen ero Venäjästä tuli todelliseksi. Wegelius kirjoittaa kirjassaan näin. Nikolai II ja Venäjän kansa olivat toispuoleisesti kokonaan katkaisseet ne siteet, jotka aikaisemmin olivat yhdistäneet meitä hallitsijaamme. Venäjästä oli tullut meidän vihollisemme ja se oli pysyvä sellaisena niin kauan kuin sen valta oli murtumaton. Meidät tahdottiin väkivalloin sulattaa kansan, jonka sivistystaso ja koko maailman katsomus oli meitä tavattoman paljon alempana, mutta joka väen paljoudellaan olisi meidät pian olemattomiin niellyt, kuten suureksi osaksi on käynyt kovaosaisten veljiemme Pohjois- ja Keski-Venäjällä. Koska kansallinen ja valtiollinen olemassaolomme oli siis suunniteltu tuhottavaksi, oli ainoa pelastuksemme irtipääsy Venäjästä täydellinen itsenäisyys. Mutta se oli mahdollista vain Venäjän joutuessa sodassa tappiolle, minkä mahdollisuuden varalta Suomen kansan oli noustava olemassaoloaan turvaamaan. Tämä itsenäisyyspyrkimys ja toimiminen sen toteuttamiseksi ei ollut rikollista, sillä yksinkertaisinkin oikeusvaisto osoitti, että meillä suomalaisilla ei enää voinut olla mitään oikeudellis-siveellisiä velvollisuuksia Venäjää ja sen hallitsijaa kohtaan, koska meiltä oli vääryydellä riistetty miltei kaikki oikeutemme. Meitä vastaan oli Venäjän taholta julistettu sota, joka teko oli sen johdosta vieläkin katalampi, että vihollinen tiesi meidän avuttomuutemme, aseettomuutemme, ja kun se sitä paitsi tiesi meidät pieneksi kansaksi Venäjän 150 miljoonaisen alkumassan rinnalla. Tämä oli siis se tilanne, josta tämä Suomen varsinainen itsenäisyysliike sitten ensimmäisen maailmansodan aikana vuosina 14, 15, 16, huipentui vuoden 17 vaiheisiin lähti liikkeelle. Suomella oli selkä seinää vasten joko joutua täysin kansana häviöön tai sitten pyrkiä selkeään itsenäisyyteen. Ja tästä asenteesta nousi tämä niin sanottu uusi aktivismi ja jääkäriliike, jossa käytännössä ryhdyttiin hankkimaan tietylle joukolle selkeätä siis sotilaskoulutusta, siinä tapauksessa Saksasta. Ja ajateltiin näin, että ensimmäisen maailmansodan tilanteessa Venäjä joutuu semmoiseen hankalaan tilanteeseen, että Suomen itsenäistyminen tulee mahdolliseksi ja valtiollinen irtaantuminen Venäjästä tulee mahdolliseksi. Vuonna 17 tämä P.S. Svinhufvud johtama itsenäisyyssenaatti sitten lopulta tämän itsenäisyysjulistuksen antoi ja eduskunta sen vahvisti, josta syystä siis 6. joulukuuta 1917 on Suomen itsenäisyyspäivä. Seuraavana vuonna syttyi vapaussota, joka käytännössä sitten takasi sen, että se itsenäisyysjulistus, joka oli annettu, että se myöskin sitten tarkoitti jotakin. Muistamme sen, että vaikka itsenäisyysjulistus annettiin joulukuussa 17, niin maassa oli yli 100 000 vieraan valtakunnan sotilasta, venäläistä sotilasta,
jotka piti käytännössä sitten ajaa maasta pois, jotka eivät vapaaehtoisesti olisi mihinkään lähteneet. Ja siitä syystä syttyi vapaussota. Samaan aikaan myöskin, niin kuin tiedämme, niin syttyi myöskin punakapina ja se vaikeutti tätä kokonaistilannetta. Mutta loppupeleissä niin Suomi näiden vaiheiden kautta saavutti itsenäisyytensä. Nämä olivat siis ne perusvaiheet, mutta sitten jos me, niin kuin tässä otsikossa toteamme näin, että Suomen perustaja isien profeetallinen testamentti, niin keitä oikeastaan voidaan pitää Suomen kansallisvaltion perustaja isinä? Yksi tavallaan tämmöinen linja tässä on tämä selkeä vanha suomalainen konservatiivinen linja, jonka edustajana voidaan pitää esimerkiksi Yrjö Sakari Yrjö Koskista, siis historioitsija, joka oli merkittävä suomalaiskansallinen ajattelija. Ja tämäkin on merkittävää sen takia, että jos ajatellaan, että esimerkiksi Yrjö Sakari Yrjö Koskinen edustaa tämmöistä suurta vanha suomalaista aateperintöä ja sitä pohjaa, josta tämä suomalaisuus ja Suomen kansallinen itsenäisyys myös osiltaan kumpusi, niin silloin on hyvä myöskin palauttaa mieliin, että minkälaisia linjauksia esimerkiksi Yrjö Sakari Yrjö Koskinen piti esillä. Mulla on esimerkiksi tässä Pekka Suvannon kirja Konservatismi, jossa hän käy konservatismin aatehistoria lävitse, ja sivulla 170-171 niin todetaan Yrjö Sakari Yrjö Koskisesta tällä tavalla. Yrjö Koskisen mukaan myöskin Suomen kansalla ennemmin tai myöhemmin on jokin virka täytettävänä ihmiskunnan historiassa. Kansan hengen sammumista Yrjö Koskinen piti erittäin vaarallisena ilmiönä, koska se merkitsi muun muassa moraalin katoamista ja lopulta kansakunnan voimien ehtymistä. Nyt on tärkeää. Ja tässä ollaan nyt näiden syntyjen syvien juurilla oikeastaan. Ahkerana Raamatun tulkitsijana Yrjö Koskinen päätyy näkemykseen, että ihmiskunnalla on alkuperäinen luonnon heimolaisuus jumaluuden kanssa. Olemme Jumalasta syntyneet ja Jumalan siemen on meissä. Siksi pyrkiessään kohti oikeuden ja totuuden maailmaa, toisin sanoen etsiessään omaa tarkoitustaan, yksilö ja kansakunta löytävät tämän nimenomaan jumalallisena totuutena ja oikeutena. Yrjö Koskisen historiakäsitystä hallitsee siis vahva teosentrisyys. Siksi ei voida pitää fraseologiana hänen sanontaansa. Suomen kansan historia on todistuksena Jumalan armollisesta suojeluksesta. Tämä on hyvin vahva ajatus ollut siis tässä suomalaisuusliikkeessä ja oikeastaan aika monenkin toimijan ajattelussa, joiden toiminnan seurauksena Suomi ylipäänsä itsenäisyytensä sai. Sortokauden aikana Yrjö Koskinen oli syvästä pessimismistään huolimatta varma siitä, että jos voimakas kansallishenki säilytetään, koettelemukset koituvat lopulta puhdistumisen ja nousun kausiksi. Ajatuksen taustana oli Yrjö Koskisen teosentrinen käsitys siitä, että Jumalan huolenpito takaa myös Suomen kansan tulevaisuuden. Se ei ollut determinismiä, se oli kristitylle ominaista, positiivista uskoa parempaan huomiseen. Tähän Yrjö Koskisen kantaan yhtyi melkoinen osa Suomen kansasta. Kansa eli luterilaisten oppien mukaan. Oikeus ja totuus voittavat maailmassa, eikä Jumalaa voi itsestään huolehtivaa pientä kansaa jättää heitteelle. Kansallishenki ja käsitys Jumalasta oikeuden toteuttajana periytyivät itsenäisyyden ajan sukupolville ja vaikuttivat omalta osaltaan niin sanotun talvisodan hengen syntymiseen. Yksi historian yllätyksiä oli, että kristillisyyteen perustuvassa uskossaan Suomen kansan säilymisestä Yrjö Koskinen oli oikeassa. Niin, tähän asti historiavalossa voidaan todella todeta, että ne, jotka näin asennoituvat, ne ovat olleet oikeassa. Suomen kansa on säilynyt. Sitä suuremmalla syyllä meidän täytyy tänään punnita ja pohtia näitä kysymyksiä, että jos ja kun on sellaisia voimia, jotka haluavat kaiken tämän perinteen siirtää kokonaan syrjään ja pois julkisesta päätöksentöstä ja kaikesta muusta, jonka äsken viittasin, niin miten Suomen sitten käy, jos tämä iso perinne siirretään pois ja yhteys siihen täysin katkaistaan? Joka tapauksessa me olemme selvillä siitä, että nämä isot nimet, joista nyt Yrjö Sakari Yrjö Koskinen on yksi, niin selkeästi määrittelivät oman lähtökohtansa tämmöiseksi suomalaiskansalliskristilliseksi ajatteluksi, jossa nimenomaan Jumalan johdatuksella oli merkittävä sija. Muita merkittäviä perustajaisia. Siis Yrjö Sakari Yrjö Koskinen kuoli 1903 ja siinä mielessä hän ei suoraan ollut näissä itsenäisyysvaiheessa, mutta hän pohjusti sitä aatetta, joka oli johtava Suomen itsenäistymiseen. Muita merkittäviä olivat nuorsuomalainen perustuslaillinen oikeustieteilijä Leo Mekelin, kuoli vuonna 14, ja etenkin ja varsinkin nuorsuomalainen perustuslaillinen konservatiivi Per Evin Svinhufvud, joka sitten oli myöskin Suomen presidenttinä ja monessa muussakin merkittävässä roolissa.
ennen kaikkea aktivistit, sellaiset nimet historian lehdiltä kuin Kai Donner, Herman Gummerus, Edward Jelt, Jonas Kastreen, P.H. Normeen, Martti Pihkala, Elmo Kaila. Tässä on näitä merkittäviä aktivistinimiä, joita ilman Suomen itsenäisyys ei olisi koskaan tullut todellisuudeksi. Eli keskeisessä roolissa Suomen itsenäistymisessä olivat siis nämä kansallismieliset perustuslaillisen passiivisen vastarinnan miehet Svinhuvudin johdolla, uusaktivistit ja jääkäriliikkeen toimijat. Sen sijaan on mielenkiintoista muuten tämä seikka, mikä esimerkiksi käy ilmi, minulla on tässäkin tämmöinen kirja vuodelta 1938, kun J.O. Hannulan Suomen vapaussodan historia vs. Oy 38 julkaistu sivuilla 15-16. Hannula luotaa näitä vaiheita, jotka johtivat Suomen itsenäistymiseen, niin siellä käy muun muassa tämmöinenkin seikka ilmi, että monet talousmiehet tuona aikana niin eivät lainkaan ole vakuuttuneita siitä, että tämmöinen itsenäistyminen tai kansallisvaltio tai tämän tyyppinen oikeastaan mikä hyvä asia. Että sehän sotkee tämmöistä taloudellista kanssakäymistä ja monet korostivat, että no mehän kuulutaan tuohon Venäjän talousalueeseen, Pietarin talousalueeseenkin, ei kannata häiritä tätä yhteyttä, varsinkin kun ensimmäisen maailmansodan aikana puutavaraa ja muuta Suomesta vietiin Venäjälle paljon. Monet bisnesmiehet sanovat, että ei häiritä tämmöisiä, että semmoinen itsenäistyminen ja kansallisvaltio, niin se on semmoista hömpötystä ja ei kannata mennä tämmöisiin niin kuin turhan idealistisiin juttuihin, että raha ratkaisee ja jätetään tämmöiset isänmaallisuudet siksi, ne ovat häiriötekijöitä. Sitten oli niitä, jotka sanoivat, että ei se raha aina ratkaise, vaan on myöskin muita tekijöitä, jotka menevät ohitse ja pitää pyrkiä Suomen itsenäistämiseen. Pointti on siis se, että ihan samalla tavalla niin kuin tänä päivänä on nyt sellaisia tahoja, jotka esimerkiksi sanovat, että ei kannata niin kiivailla jostakin Suomen rajoista taikka isänmaallisuudesta tänään, että pyritään nyt vaan siihen, että EU kehkeytyy enemmän tiivimmäksi liittovaltioksi ja jonkinlainen business toimii ja muodostuu isompia tämmöisiä kauppablokkeja. Se on se, mikä ratkaisee, että ei kannata puhua mistään maahanmuuttajista, mistään perinteistä, vaan ajatellaan nyt vaan sitä, että yksilö pystyy tekemään tämmöisiä taloudellisia kontrahteja mahdollisimman niin kuin tehokkaasti ja nopeasti. Meillä on tänäänkin tämmöisiä henkilöitä, mutta muistetaan se, että Suomi ei itsenäistynyt eikä säilyttänyt itsenäisyyttään tämmöisellä asenteella, vaan uskolla, Jumalan uskolla siihen, että kansakunnilla on tärkeä tehtävänsä, että Suomen kansalla on tärkeä tehtävänsä ja että on muitakin arvoja kuin pelkästään tämä raha ratkaisee arvo. Tämäkin on syytä ottaa huomioon tämän päivän erilaisia näkemyksiä tarkasteltaessa, koska tavallaan tämä sama asetelma on jälleen kerran meillä esillä, kun me tarkastelemme sitä, että mitä suomalaiset vaikuttajatkin sanovat ja puhuvat. Mutta ennen kaikkea niin tämä Per Evin Svinhuvudin ajattelu ja toiminta sekä sortovuosina oikeustaistelun tämmöisenä merkkihahmona. Hänhän lukeutui näihin passiivisen vastarinnan miehiin, joka siis tuomarina kieltäytyi panemasta laittomia käskyjä toimeen. Ja vuonna 14 esimerkiksi sitten niin venäläinen esivalta otti hänet kiinni ja toimitti Siperiaan rangaistukseksi siitä, että ei tehty niin kuin venäläiset sanoivat ja sitten tilalle tuotiin venäläisiä virkamiehiä niin kuin tapahtui. Se oli osa sitä venäläistämistä, mutta Svinhuvud oli tässä nokkamiehenä tässä vastarintatoiminnassa. Hän siis toimi myös tämän itsenäisyyssenaatin johdossa, joka antoi Suomen itsenäisyysjulistuksen. Sitten hän oli sen jälkeen valtion hoitajanakin ja sitten presidenttinä, eduskunnan puhemiehenä ja tämmöisinä. Ja hän on semmoinen erittäin edustava hahmo nimenomaan nyt näistä perustaja-isistä. Ja sen takia kannattaa katsoa myöskin sitä, että mitä nimenomaan Svinhuvud, joka eli nämä vaiheet lävitse, ajatteli lävitse nämä, oli keskeisenä toimijana mukana näissä. Miten hän näki, että millä lähtökohdilla Suomi yleensä voi itsenäistyä ja millä Suomen itsenäisyys voi säilyä. Ja tavallaan kun katsotaan sitten sitä, että mitä Svinhuvud ajatteli ja sanoi eri vaiheissa, niin sieltä tosiaan selvästi tulee esiin tämmöinen aivan selkeä profeetallinen sanoma, joka on, miten sanoisin, elintärkeätä suomalaisille jälleen palauttaa mieliin. Se on sääli oikeastaan, että meidän kouluopetuskin on nykyään sellaista, että harva näitä asioita tietää. Näiden pitäisi olla sellaista perusnäkkileipää, ruisleipää suomalaisille, mutta eipä taida kuitenkaan olla. Uskoisin, että nämäkin kohdat, joita kohta tässä siteraan Svinhuvudin lauseitakin, niin harvapa suomalainen tämmöisiä jaksaa muistaa, että ylipäänsä tietää, että tämmöisiäkin on lausuttu. Ja kuitenkin meillä on omassa suomalaisessa perinteessämme tämmöisiä vahvoja linjauksia, koko meidän olemassaolo on perustunut näiden varaan, jotka ovat siis semmoisia linjauksia, että mitä suurimmalla syyllä ne pitäisi uudelleen elvyttää ja ottaa arkipäivään
mukaan myös tänään yhtä lailla niin kuin silloinkin, koska me tiedämme, että niiden varaan on rakennettu paljon hyvää. Tämä on hyvä kirja, tämä professori Martti Häikiön kirja, Suomen leijona, Svinhovud itsenäisyysmiehenä, Dokendon kirja, tänä vuonna ilmestynyt, jossa tämä Svinhovudin toiminta käydään lävitse. Ja tähän kannattaa paneutua, jos joku tämmöinen historiankirja on, joka Suomen historiaan liittyy, joka on erittäin tärkeä ja kompakti ja pitää sisällään paljon asiaa, niin se on toi kirja. Kannattaa ehdottomasti muun tärkeän lukemisen ohella paneutua tuohonkin kirjaan. Mutta tuosta kirjasta otan muutamia sitaatteja Svinhovudin lausahduksista, jotka todellakin ovat melko lailla profeetallista sanomaa käsittääkseni ja voidaan semmoisina ymmärtää. Esimerkiksi sivulla 50 kyseisessä kirjassa professori Häikiö viittaa Svinhovudin puheeseen, siis ensimmäisen sortokauden ajalta vuodelta 1903. Ja siellä Svinhovud sanoo näin, ja nyt kun nämäkin pari-kolme riviä kuulet, niin ymmärrät hyvin, minkä takia ne ovat äärimmäisen ajankohtaisia lauseita. Sitaatti kuuluu näin, mutta hän, eli Svinhovud, toivoi, että mitä Vinhemmin iskut, eli silloiset laittomat venäläistämistoimet, putoilevat, sitä kiinteämmin yhtyvät kaikki suomalaiset puolustaakseen kulttuuriamme ja kansallisuuttamme tunkeilijoita vastaan. Silloin tunkeilijoilla oli tietty nimike. Tänään tunkeilijoilla on toisenlainen nimike, mutta tämä perusajatus, siis Svinhovudin linja oli selvä, että on tämmöinen suomalainen kulttuuri, sitä pitää puolustaa, se on suomalaisten velvollisuus puolustaa sitä ja myöskin kansallisuutta, jolla ei niin olisi tehty silloin. Se olisi ollut Finnish Finlandi Suomen loppu, niin kuin Venäjän duumassa jotkut venäläiset vaikuttajat silloin iloitsivatkin, että nyt päästään siihen, että Suomi loppuu tähän. Tänäkin päivänä on sitten tahoja, jotka mielellään lopettaisivat kaikki kansallisvaltiot. Jos me haluamme nyt tätä sanomaa, mikä itsenäisyyden synty vuosilta tulee 100 vuoden takaa vaalia, niin meillä on aika selvät sävelet tähän päivään. Meidän pitää tänäkin päivänä puolustaa suomalaista kulttuuriamme, rajojamme, kansallisvaltioitamme ja huolehtia näistä asioista, että ne toimivat. Sivulla 61 samassa kirjassa niin on sitaatti Svinhovudilta ensimmäisen sortokauden päättyessä vuodelta 1905. Hän sanoi näin, että kansa lujasti ja sitkeästi pysyy kiinni isiltä perityssä yhteiskuntajärjestyksessä, jonka perusteet pohjaltaan ovat perin kansanvaltaisia. Sillä muistettakoon, että se kansa, joka ei uskalla oikeuttansa puolustaa, se ei saa sitä pitää. Ja, mikä on tärkeämpi, se ei ole ansainnut saada sitä pitää. Isiltä peritty yhteiskuntajärjestys. Tämä on tärkeä lause. Sitten sivulla 127 samassa kirjassa niin professori Häikiö siteeraa vuodelta 1914 Svinhovudia, kun hänet Siperian karkoitukseen vietiin, niin kuin mainitsin tuossa äsken, että venäläinen esivalta toimitti hänet Siperian, niin sitten kun häneltä kysyttiin, että miten nyt hänen käy ja miten hän uskoo, että Suomen tässä käy, niin Svinhovud sanoi silloin itse, että hän uskoo, että hän vielä palaa Suomeen ja että itsenäisyyden, tai Suomen itsenäisyyden asia etenee Jumalan ja Hindenburgin avulla. Tämä on tämmöinen aika sisältörikas lausahdus Svinhovudilta vuodelta 1914. Ja siinä hän tarkoitti siis nyt selvästi niin kuin ilmaista uskoansa siihen, että kaikki on viime kädessä kiinni Jumalasta. Meidän pitää uskoa ja luottaa Jumalan johdatuksen, ihmisvoimin asioita ei saada lävitse Jumalan johdatuksella kylläkin. Mutta samalla meidän myös pitää sitten inhimillisesti ja järkevästi miettiä, että minkälaisin ajallisin nappuloin meidän kannattaa pelata. Ja silloin tässä oli se viittaus, että katsottiin, että ensimmäisen maailmansodan aikana Venäjä tulee kärsimään tappioita, ja silloinen Saksan keisarikunta kykenee tehokkaasti meitä auttamaan tietyllä tavalla, joka oli sitten jääkäriliikkeen ajatuksen taustallakin myöskin tämä, että tämä viittaus sotamarska Hindenburgiin tässä yhteydessä tarkoittaa sitä. Mutta huomaa tämä järjestys. Ensin on Jumala, ja sitten tulevat muut tämmöiset järkiperäisesti pohditut geopoliittiset inhimilliset tekijät. Mutta tämä perusasenne, jos Jumala tästä yhtälöstä pois jätetään, niin silloin käy tietysti aika huonosti. Eli ensin tulee luottaa ja uskoa Jumalaan, ja toiseksi tulee käyttää hyväksi mahdollisimman tehokkaasti todellisia geopoliittisia voimatekijöitä. Ja suomalaisten todellakin pitää puolustaa kulttuuriaan ja kansallisuuksiaan.
ja huomaa, että nämä on todella velvoittavia todellisuuksia. Nämä eivät ole mitään tämmöisiä konstruktioita, niin kuin jotkut intellektuaalit sanovat tänä päivänä, että ei ole mitään Suomen kansaa. Ei semmoista ole ollutkaan, se on vaan semmoinen kielellinen temppu, että on keksitty tämmöinen Suomen kansa, että kuka tahansa voi olla suomalainen ja suomalaisia voi olla missä vaan ja mikä vaan, voi olla mitä vaan, eikä ole edes mitään kansaa, ei ole mitään juuria. Nykyään monet intellektuaalit puhuvat tämmöisiä, mutta Suomen itsenäistymisen perustaneet perustajaisät eivät kuvitelleet mitään tällaisia, vaan heille nämä oli ihan todellisia asioita, niin kuin me ymmärrämme, että nämä ovat todellisia historiallisia tekijöitä, tällaiset kuten kulttuuri ja kansallisuus ja niin edelleen. Ja tämä on minusta semmoinen keskeinen historian opetus, että suomalaisten pitää puolustaa aluettaan, rajojaan, kulttuuriaan, kansallisuuttaan, tunkelijoita vastaan. Ovat nämä sitten milloin tahansa panslavistisia venäläisiä, jotka pyrkivät yliotteeseen täällä tai liittämään Suomen vaikkapa Venäjän imperiumin, tai sitten ovat nämä sitten islamilaisia maahanmuuttojihadisteja taikka EU-multikultiglobalisteja, mitä hyvänsä, niin tämä sama periaate toimii sinne ja tänne. Ja tämä on syytä pitää tänäkin päivänä mielessä tämä opetus historian lehdiltä. Oleellista on se, että isiltä perittyä suomalaista ja länsimaista oikeus- ja yhteiskuntajärjestystä me täytyy myös uskaltaa puolustaa. Tämähän on se suuri ongelma tänä päivänä, että moni ajattelee, että ei oikeastaan ole sellaista uskallusta niin kuin oikeastaan puolustaa sitä, mikä on niin kuin meidän. Että meidän pitää antaa periksi kaikessa ja jonkun muun intressit ovat aina tärkeämpiä kuin meidän. Ei uskalletakaan enää puolustaa. Mutta ei tämä ollut se asenne, jolla esimerkiksi Suomi itsenäistyi, jos oli silloin aikoinaan ajateltu, että ei tässä nyt oikein uskalla puuttua tämmöisiin laittomuuksiin tai ei uskalla ryhtyä vaikka vaan varautumaan siihen tai tähän. Ei nyt oikein olla vaan niin kuin ei oltaiskaan. Niin mehän emme tänä päivänä esimerkiksi tässä tilaisuudessakaan puhuisi ollenkaan. Tuskin meitä olisi olemassakaan edes tässä. Jos olisi silloin pelokkaasti vedottu siihen, että ei oikein nyt uskalla tämmöistä ja tulee liikaa meteliä ja joku suuttuu ja ei tämmöistä. Tällä asenteella Suomi ei itsenäistynyt lainkaan. Tämä on syytä muistaa. Ja on myöskin tärkeää ymmärtää, että meidän perinteistä suomalaista länsimaista oikeusjärjestelmäämme, niin ei sitäkään pidä muuttaa minkään sharia-lain mukaiseksi. Eikä myöskään saa antaa jonkinlaisten kulttuurimarksilaisten juridiikan professorien muuttaa kaikkia käsitteitä joksikin toiseksi. Vaan pitää puolustaa isiltä perittyä yhteiskuntajärjestystä ja sitä laillisuutta, jonka me Suomessa olemme aikaisemminkin tunteneet. Näin asennoiduttiin 100 vuotta sitten, ja minusta olisi syytä asennoitua tänäkin päivänä. Ja silloin on myöskin syytä muistaa tämä profeetallinen lause, joka varmasti pitää paikkansa, minkä Svinhuud siis silloin 1905 sanoi, ja se oli tämä, että jos kansa ei uskalla puolustaa oikeutta, niin se otetaan pois siltä sitten. Sitten ei sellaista ylellisyyttä kuin itsenäisyys ja oma oikeusjärjestelmä, sitten ei sellaista niin kuin tarvitse ollakaan, se otetaan pois. Jos kansa ei ikään kuin hoida omaa mandaattia, omaa leiviskänsä tällä saralla. Tämä on aika vakava puhe, että kansa ei ole ansainnut sitten saada olla ja elää vapaasti. Ja jos tänäkin päivänä suomalaiset virheellisesti näissä asioissa menettelevät, niin ei suinkaan ole pois suljettua se, että sitten tämän tyyppinen tuomio käy toteen, että niin selvä, otetaan sitten suomalaiselta pois itsenäisyys ja vapaus, ja sitten tulee tilalle kokonaan jotain muuta. Meillä ei olisi oikeastaan varaa niin kuin pelata eikä leikkiä näillä asioilla ollenkaan, se olisi syytä suomalaisten ymmärtää tänä päivänä. Tämmöisiä siis sortokausien ajoilta Svinhuvud linjasi, ja kuten sanottu, varsin profeetallisella tavalla. 1930-luvun lopulla, jolloin siis Svinhuvud oli ollut presidenttinä, ja sitten presidenttikautensa jälkeen, niin hän myöskin tietysti jatkoi vaikuttamista ja otti kantaa asioihin. Ja tässä Häikiön kirjassa esimerkiksi on 3 sitaattia sivuilta 560, 562 ja 573, jossa Svinhuvud esimerkiksi toteaa sitten tällä tavalla. 2 vuotta ennen talvisodan syttymistä vuonna 1937 Svinhuvud sanoi näin, ja erittäin painavasti. Minä näen kansan suurimman onnen ja menestyksen salaisuuden ahkerassa työssä ja uurastuksessa, ja toivokaamme, että nykyinen suotuisa taloudellinen tilanne jatkuu, että saamme hyvät sadot, että puutavaramme pysyy hinnoissa ja että maasta löydettäisiin mineraaleja. Kansamme tulevaisuutta ei kukaan voi mennä ennustamaan, mutta eräs asia on välttämätön. Puolustustahtoamme on lujitettava ja puolustuskuntoamme lisättävä. Siksi epävarma on tulevaisuutemme. Hukka perii sen kansan, joka sitä ei tajua. Naapurimme varustautuu, meidän on tehtävä samoin. Ja siinä sivussa pidettävä huolta invalideistamme ja rintamamiehistämme.
Loppujen lopuksi kansamme omasta kunnosta riippuu sen tulevaisuus. Lapsiin ja nuorisoon on istutettava luja siveellinen ryhti. Sitä osoitti kansamme sortovuosien aikana. Sitä tarvitaan nytkin ja vastaisina aikoina. Vain puolustustahtoinen, ahkera ja elintasoltaan korkea kansa voi vaalia myöskin henkistä pääomaansa ja kartuttaa sitä. Muutama kuukautta ennen talvisodan syttymistä vuonna 1939 Svinhufvud sanoi seuraavia asioita, ja lainaan taas. Svinhufvud osallistui kokoomuksen vaalifilmin tekoon keväällä 1939. Hänen oli määrä korostaa lopussa entiselle koetulle pohjalle rakentuvan ja kokoavan työn tärkeyttä. Svinhufvud sanoi, että käsikirjoituksesta puuttui kokonaan kuvaus kirkosta ja hengellisestä elämästä. Jumalan pelko on koko kansamme henkisen ja siveellisen elämän perusta. Kirkko oli sivistyksen levittäjänä ja ylläpitäjänä jo siihen aikaan, kun ei ollut muuta. Hän eli Svinhufvud halusi sanoa, tätä maata on rakennettu ja rakennetaan edelleen Jumalan pelossa, isänmaan rakkaudella ja työllä, uutteralla työllä, mutta sitä ei ole rakennettu vihamielisyydellä kirkkoa ja uskontoa vastaan, ei luokkataistelulla eikä omaisuuden jaolla. Ja sitten vielä välirauhan aikana, talvisodan jälkeen ennen jatkosotaa, vuonna 1940, muun muassa tämmöinenkin sitaatti Svinhufvudilta. Meidän tulee seurata esi-isiemme esimerkkiä. Onhan kansamme jo ammoisista ajoista saanut kestää kovia kohtaloita, ja se on niistä kuitenkin selviytynyt. Onhan kansallamme ollut sotia ja vainoa, ruttoa ja katoa, mutta hädästä ja hävityksestä on sen aina uudestaan nostanut sen usko Jumalaan ja sen sitkeä työ ja sen lähimmäisen rakkaus. Siinä ovat ne ominaisuudet, joiden nojalla meidän täytyy selviytyä nykyisistäkin vaikeuksista. Eli toisin sanoen, ahkeran työnteon, järkevän taloudenpidon arvoa on korostettava, Suomen maanpuolustusta on vahvistettava. Silloinkin oli se tilanne, että Stalinin Neuvostoliitto varustautui ja Suomessa olisi pitänyt ymmärtää, mistä on kysymys. Ja silloin sitten nähtiinkin, että mistä oli kysymys. Tänä päivänä Venäjä varustautuu Putinin johdolla jälleen kerran, ollaan samassa perustilanteessa. Eli voidaan sanoa näin, että askelten kaiku on täsmälleen sama tässäkin suhteessa, kun katsotaan itään päin. Mutta samalla on tärkeää, että tai muistaa, että Svinhufvud myös korosti sitä, että lapset ja nuoriso tarvitsevat lujaa siveellistä ryhtiä, jota ilman ei millään selvitä. Ja se tarkoittaa sitä, että jos ajattelee esimerkiksi tämän päivän koululaitosta, joka nyt aivan ohjelmallisesti viime vuosina on alkanut rappeuttaa nuorisoa erilaisella homo- ja gender-ideologisella pakkoaivopesulla, niin tämä, jos joku on mitä tuhoisinta, siis siinä tuhotaan nousevat sukupolvet aivan konkreettisesti, nimenomaan tällä siveellisyys- ja ryhtiulottuvuudella. Tämä on joku sellainen asia, johon kerta kaikkiaan pitäisi tulla konkreettinen stoppi. Eli konservatiivisesti ja perinteisesti ja kristillisesti ajattelevan väestöaineksen pitäisi viimeistään tässä vaiheessa sanoa, että nyt kerta kaikkiaan riittää tämmöinen touhu. Tämä tuhoaa Suomen. Ei tämmöisellä meiningillä, jota tämä homo- ja gender-agenda esimerkiksi edustaa, niin semmoisella meiningillä ei tätä maata ensinnäkään luotu eikä puolustettu, eikä tämmöisellä moraalittomuudella rakennettu semmoista selkärankaa, joka kestäisi, eikä myöskään jatkossakaan rakenneta. Eli tässä, jos missä, pitäisi todellakin muistaa tämä profeetallinen kehotuksen ja varoituksen sana 30-luvulta ja ymmärtää, että missä todella mennään. Avainasia on se, että Jumalan pelon täytyy edelleen olla kansamme henkisen ja siveellisen elämän perustana. Eli jumalausko nimenomaan raamatullisesti ja kristillisesti. Ja niin kuin meidän kirkkokin on vuosisadat tätä täällä opettanut, tämäkin on tärkeä asia, että kirkko itse hahmottaisi myöskin tämän, että se tämmöinen taistelutilanne, rappio, kehityssuunta, mikä kirkon sisällä vallitsee, niin se on myöskin sellainen, että sillekin pitäisi panna kerta kaikkiaan stoppi. Koska silloin yksi tämmöinen vahva tekijä, joka Suomen kansan ratkaisessa vaiheessa on vaikuttanut oikeutta ja totuutta, niin jos se alkaa rappeutua loppuunsa saakka tänä päivänä, niin sekin on erittäin tuhoisaa. Mutta siis jumalausko, isänmaan rakkaus ja sosiaalinen mieli toisia suomalaisia kohtaan. Tässä on se kolmiyhteys, mitä vahvasti tänäkin päivänä tarvitaan. Tosiasia on se, että antikristillinen sekularismi, eli tämmöinen ajatus, että Jumala ja kristinusko pois julkisesta tilasta, niin tämän tyyppinen ajatustapa, sosialistinen luokkaviha ja kaikenlainen pakko tasapäistäminen, tämmöiset tuhoavat loppupeleissä
Suomen. Mistä hyvänsä tämmöiset impulssit tuleekaan, niin ne tuhoavat Suomen. Ja nyt se haaste tavallaan tälle päivälle on se, että erilaiset jumalattomat rappiovoimat, niin ne kerta kaikkiaan pitää lyödä takaisin niin yhteiskunnassa kuin kirkon sisälläkin ja erilaisissa kristillisissäkin yhteyksissä. Voidaan oikeastaan tiivistää silläkin tavalla, että mikä se tämmöinen profeetallinen imperatiivi, eli se velvoite, joka meillä tänään on, niin se on oikeastaan se, että me tarvitsisimme tämmöisen kristillissosiaalisen, kansallismielisen ja konservatiivisen vastavallankumouksen käytännössä, joka lähtee ruohonjuuritasolta. Selkeän tietoisuuden siitä, että keitä me olemme, keitä meidän täytyy olla, mitkä ovat näitä rappiotrendejä, ja selkeä niin kuin tietoisuus siitä, että nyt täytyy panna niin kuin stoppi niille ja kääntää kurssi toisaalle, jos me mielimme säilyttää Suomemme semmoisena kuin se perinteisesti on ollut, ja jatkaa ja rakentaa sitä ja kohentaa sitä, ja myöskin tehdä Suomesta entistä paremman paikan, paitsi meille, niin myöskin lähimmäisillemme ja tuleville sukupolville. Tämä on se iso ja velvoittava kuvio, mihinkä nämä linjaukset näiltä todellisilta Suomen kansallisvaltion perustajia isiltä meitä velvoittavat tänä päivänä. Sitten on olemassa mielenkiintoinen teos, tämmöinen teos kuin Svinhuvudin testamentti kansalle. Se on vuodelta 1944, se on merkitty painetuksi Tukholmassa. Ja se on semmoinen kirjainen, jonka Svinhuvud laati yhdessä aktivistivaikuttaja Martti Pihkalan kanssa. Ja se koostuu Svinhuvudin artikkeleista, jossa hän muotoilee itse silloin tärkeäksi kokemiaan linjauksia eri yhteyksistä. Ja tämä on todella käytännössä testamentti kansallinen. Siis tämä on julkaistu 1944. Svinhuvudhan kuoli samana vuonna, eli tämä on hänen pitkän elämänsä loppuvaiheesta ihan. Ja voidaan ajatella, että siinä on sitten ihan sitä syvintä ajatusta, jonka hän koko elämän kokemuksensa ja valtiomies ja itsenäisyysmies vaikuttamisensa pohjalta halusi jälkipolville jättää. Ja otan muutamia sitaatteja tästä testamentti kansalleni teoksesta, koska tässäkin on hyvin tämmöistä profeetallista sanomaa. Esimerkiksi sivulla 18 Svinhuvudin kirjoituksesta Imperialismiako vuodelta 1943. Hän sanoi näin. Venäjä on toinen imperialismin tyypillinen edustaja. Miltei jokaisen tsaarin aikana on valloituksia tehty. Mutta bolsheviikkien vakiinnutettua valtaansa ja luotua vahvan armeijan on vanha imperialismi taas herännyt henkiin. Nyt tavoittelee Venäjä ensisijassa kadotettujen maakuntiensa palauttamista Venäjän helmaan. Mutta sen ohessa haudotaan edelleen tsaarin aikuista laajentamispolitiikkaa. Se kohdistuu sekä Dardanellien salmiin että Pohjois-Atlantin rannikkoon. Siis selkeä tietoisuus oli Svinhuvudillakin siitä, että mikä on Venäjän iso strategia, riippumatta siitä, että minkä värinen tsaari Moskovassa tai Pietarissa kulloinkin on. Sivuilla 31-32 tässä kirjassa, niin eräästä toisesta Svinhuvudin kirjoituksesta on tämmöinen sitaatti. Entä tulevaisuudessa vahvistuvan Venäjän kosto- ja takaisinvalloitusmahdollisuudet? Siihen vastaamme, että Suomi on se osa kadotettua Venäjää, jota Venäjän vallanpitäjät aina ovat kiihkeimmin halunneet takaisin. Aina Venäjän pyyteet maamme takaisin valloittamiseksi tulevat olemaan yhtä kiihkeät. Sillä kuta heikommat rajat ja varusteet meillä on Venäjää vastaan, sitä pikemmin on hyökkäys idästä odotettavissa. Ja sitten vielä sivuilla 39, 49, 50, 60 ja 62, niin tässä testamentti kansalleni teoksessa Svinhuvud ja Pihkala toteavat tällä tavalla, siteraan nämä lainaukset. Suomen kansan ja varsinkin sen valtiollista ja taloudellista elämää johtavan sivistyneistön on selvitettävä itselleen, mitä suomalainen kansallishenki meiltä nyt vaatii. Suomalaisen politiikan on ratkaisevasti noudatettava J.V. Snellmanin yli 100 vuotta sitten viitoittamaa kansallista suuntaa. Sen mukaisesti on valtakunnan kansalaisten ja kaikkien viranomaisten päätöksien oltava sellaisia kuin Suomen kansan etu ja menestys vaatii, ja on kansakunnan etu tinkimättä asetettava sekä ryhmien että yksityisten edun edelle. Kansainväliset vihollisvoimat hyökkäävät meitä vastaan kahdella rintamalla. Kansainvälinen suurkapitalismi ja sen etunenässä Englanti lännestä sekä kansainvälinen marksilaisuus sen etunenässä Moskova idästä. No, tämä oli se silloinen asetelma, oli tällainen. Toinen lainaus. Väestön lisääntyminen on ajan oloon kansamme olemassaolon peruskysymys.
Kaikki syyt, jotka hidastuttavat kansan tervettä kasvua, on sen vuoksi mahdollisuuden mukaan poistettava. Ja toinen sitaatti. Ja erityisesti tällä hetkellä ja lähitulevaisuudessa on tässä vaarallisinta se, että juoksevien talousasioiden hoitamiseen uppoutuneet ja suunnattoman työtaakan rasittamat suurliikemiehet eivät ennätä ajatella asiaa huomispäivää pidemmälle, eivätkä katsoa, minkälaisiin poliittisiin vekseleihin pistävät nimensä sillä aikaa, kun toiset joutilaamat pitävät ensisijassa silmällä keppihevostensa laidunmaita. Ja sitten viimeinen sitaatti. Sillä me olemme varmoja siitä, että millään muulla pohjalla ei synny lujempaa taisteluhenkeä ja riemullisempaa voiton tahtoa kuin juuri lujan Martti Lutherin uskon pohjalla. Tämä on ollut meidän paras ja ainoa kenttävarustuksemme ja linnamme silloin, kun kaikki muut tuet ovat pettäneet. Tällä samalla koetellulla pohjalla ovat myöskin meidän kaikki omat suurmiehemme Snellman, Runeberg, Lönnrot ja Topelius seisoneet ja vakuuttaneet meille, että ilman sitä pohjaa kaikki ihmistyö raukeaa. Kansamme on kehotettava yhtymään lujaan taistelurintamaan tekemään Juhana Wilhelm Snellmanin osoittamaa kansallista ja kansan kokonaisuutta rakentavaa työtä ja pysymään sillä isien uskon ja suomalaisen elämänkatsomuksen pohjalla, jonka kaikki suurmiehemme ovat hyväksyneet ja joka pelastaa kansamme vielä tämänkin kerran joutumasta siihen kuiluun, johon vihollisemme kaukaa ja läheltä tahtovat meidät syöstä. Näissä on minusta aika vahvoja näkemyksiä, ja kun nämä sovellat tähän päivään, niin melko lailla semmoista profeetallista väreilyä tässä näistä linjauksista tulee. Ensinnäkin niin me ymmärrämme näin, että Venäjähän on edelleen imperialistinen, ja Suomi on näin ollen yhtä uhattu, niin kuin se geopoliittisen asemansa kautta on aina ollutkin. Siis geopoliittiset realiteetit eivät ole sinänsä muuttuneet, ja se näissä Svinhuvud-sitaateissakin tuodaan esiin, että niin kuin sanottu, tsaarin väristä huolimatta, niin Venäjän imperialistinen pyrkimys on se, mikä on. Ja erityisesti Suomi on sellainen, että sen jääminen pois Venäjän valtakunnasta on aina kaivertanut venäläisiä. Ja muistetaan, että jos nyt katsotaan, että Putinin Venäjä edustaa sitä valkoista Venäjää, niin kuin jotkut ajattelevat, että neuvostokommunismi oli ja meni, ja Putin ei edusta sitä, vaan edustaa sitä valkoista Venäjää, joka edelsi bolshevismia, ja jota Venäjällä tämmöistä ajatustapaa myöskin pidetään osittain esilläkin, niin silloin on hyvä muistaa, että nämä valkoiset venäläiset, imperialistiset saarinaikuiset venäläiset, niin hehän eivät koskaan ikinä Suomelle mitään itsenäisyyttä antaneetkaan. Tämä on syytä muistaa. He eivät ole antamassa, he ovat venäläistämässä Suomea. Eli jos Putinin hallinto edustaa tätä linjaa, niin kannattaa niin kuin ymmärtää, että näissä asioissa täytyy olla hyvin realistinen myöskin suomalaisten. On yhtä totta se, että niin kuin silloinkin, niin nytkin, mitä heikompi Suomi on sotilaallisesti, sitä uhatumpi se on. On sellaista ajattelutapaa, että jos Suomi riisuu itsensä aseista, niin se lähettää jonkun sen kauniin ja mukavan pasifistisen signaalin muille. Se on huuhaata ja roskaa tämmöinen, siinä leikitään hengellä. Vaan mitä vahvempi on Suomi puolustamaan itseään ja että ympäristö myös tunnustaa, että Suomi on vahva, kykenee tarvittaessa puolustamaan, niin se on sitä enemmän rauhan tae. Päädytäänkö tähän itse omin resursseen itsenäistä puolustusta vahvistamalla vai liittoutumalla? Se on sitten viisaan poliittisen pohdinnan niin kuin ratkaistavissa, mutta se perusajatus, että Suomen täytyy olla vahva, sen täytyy huolehtia maan puolustuksesta. Snellmanilainen kansallismielisyys on se, mikä velvoittaa edelleen. Tämä olisi syytä semmoistenkin nyt muistaa, jotka paheksuvat tänään, niin kuin esimerkiksi tämän päivän. Siis muistetaan tämä, että Svinhuvud oli aikoinaan edusti kansallista kokoomuspuoluetta. Tänä päivänä kansallisen kokoomuspuolueen johto, esimerkiksi puheenjohtaja, on todennut, että kansallismielisyydestä ei ole ikinä seurannut mitään hyvää. Siis kansallisen kokoomuksen puheenjohtaja Orpo on todennut tämmöisen aivan mielettömän lauseen. Et nyt jokainen voi miettiä, että kumpi on ymmärtänyt enemmän aikoinaan Svinhuvud vai tämä nykyinen Orpo. Jokainen voi todellakin miettiä tätä asiaa. Mutta tosiasia on se, että snellmanilainen kansallismielisyys on se, mikä velvoittaa edelleen suomalaisia, eikä kansallismielisyys ole todellakaan mikään kirosana, vaan se on osa meidän suomalaiskansallisia juuriamme ja koko sen aatteen perusydin, jonka pohjalta me yleensä olemme itsenäisiä tässä Jumalan armosta. Kansakokonaisuus, se, että me ymmärrämme Suomen kansan kokonaisuutena ja myöskin ylläpidämme semmoista sosiaalista mieltä, joka ei katso tarkastele kansaa minkään semmoisten luokkaetujen näkökulmasta, vaan kansallisen kokonaisuuden näkökulmasta,
jolla myöskin sitten pyritään lähimmäistä auttamaan, niin kuin se tehokkaimmin on toteutettavissa. On ymmärrettävä, että uhkana ovat, niin kuin silloinkin todettiin, että on kahdelta puolelta sitä uhkaa tulee, niin uhkana ovat sekä imperialistinen Venäjä että tämän päivän globaalistisen isänmaaton suurkapitalismi, niin kuin sanotaan. Siis sellainen suurkapitalismi, joka ei tunnusta mitään isänmaata, ei se tunnusta Jumalaa eikä mitään, se uskoo vain rahaan, joka ajaa tänä päivänä avoimia rajoja, pidäkkeetöntä maahanmuuttoa länteen ja käyttää tätä liittovaltiohenkistä EU-eliittiä käsikassaranaan taistelussaan kansallisvaltioita vastaan ja tukee erilaisia kulttuurimarksilaisia rappiopyrintöjä. Siis näiden takanahan on tämä kansainvälinen iso raha, joka pyrkii vain siihen, että mitä enemmän on juurettomia tämmöisiä kuluttajia, niin sitä helpommin niillä voidaan tarjota kaikenlaisia tuotteita kulutettavaksi ja sitten tietty eliitti voi itse itselleen rahallista etua saada aikaiseksi. Tämän tyyppinen ajatustapa on tämmöisen EU-globalisminkin taustalla ja sen ajatuksen taustalla, että poistetaan kaikki rajat Euroopasta, muodostetaan yksi Euroopan liittovaltio, tietty eliitti hallinnoi sitä ja sitä kautta sitten luodaan tämmöinen monikulttuurinen yhteiskunta. Aivan samalla tavalla kuin aikoinaan Svinhuvudin päivinä oli tämmöinen kahden rintaman jännite tässä asiassa, niin se on nytkin. Meidän kannattaa katsoa sekä itään, olla realisteja sinne, että katsoa niin sanottuun maantieteellisen länteen ja ymmärtää, että sielläkin on kaikenlaista säädelmää ja ymmärtää, että meidän vaihtoehtomme on sitoutua suomalaiskansallisen kansallishenkeen ja uskoa ja luottaa Jumalaan ja ennen kaikkea tehdä Jumalan edessä parannusta. Näistä luetusta sitaateista käy sekin ilmi, että suomalaisen väestön kasvu on saatava käyntiin. Tämä ymmärrettiin jo 40-luvulla. Ja nyt tänään tilastotieteilijät tuovat esiin, että suomalaiset vähenevät ja tässä käy vielä hassusti, kun suomalaiset yksinkertaisesti eivät enää hanki lisää lapsia. Mitä suomalaisille tapahtuu? Väestötrendit ovat laskevia. Plus sitten vielä, että siihen lisätään tämmöinen merkillinen vihreä ilmastonmuutoshysteria, joka sanoo, että pahinta hiilijalanjäljen lisäämistä on se, että sinä hankit lapsia. Tällä hankit lapsia ollenkaan, niin sitten hiilijalanjälki ei niin kuin kasva. Niin kai sinä niin kuin ymmärrät, että mihin syltytehtaaseen tämmöinenkin hiilijalanjälki propaganda loppupeleissä menee. Nyt kuitenkin äärettömän tärkeää, että suomalaisen väestön kasvu saataisiin käyntiin. Eli silloin pitää sanoa selkeä ei eutanasialle, homo- ja gender-ideologialle ja kaikenlaiselle aborttikulttuurille. Ja pitää tukea tietysti perinteistä perhettä ja semmoista sosiaalipolitiikkaa, joka vahvistaa semmoisia linjauksia yhteiskunnassa, jotka ovat omiaan tukemaan perinteistä perheajattelua ja sitä kautta nostamaan Suomen kansaa ylöspäin. Tämmöinen perinteisen perheen tukeminenhan on parasta sosiaalipolitiikkaa myöskin siinä suhteessa, että sillä saadaan monia tämmöisiä negatiivisia rappioilmiöitäkin paljon paremmin pois kuin millään tämmöisellä muulla byrokraattisella ratkaisulla. Tärkeä opetus ja profeetallinen opetus ja julistus ja velvoitekin menneiltä vuosikymmeniltä ja vuosisadan alustakin, taikka 1900-luvun alusta on se, että erilaisten talousmiesten täytyy sitoutua kansallisen edun edistämiseen ja kerta kaikkiaan hylättävää semmoinen rappiollinen raha ratkaisee henki, joka ei tunne mitään rajoja isänmaata eikä mitään jumalaakaan sen paremmin. Tämä on erittäin tuhoisa henki. Se on aina ollut tuhoisa henki, mutta se on nytkin tuhoisa henki. Ja tämmöisestä täytyisi tehdä hyvinkin selkeä parannus, jos me haluamme kansakuntana ylipäätään säilyä. Silloin kun taloutta harjoitetaan, taloudenpitoa, sitä pitää tehdä viisaasti ja menojen pitää vastata tuloja. Ja siellä on turha mitään utopistisia kuvioita säädellä, mutta sitten samalla on muistettava, että eivät kaikki kulttuurin alueet ole taloudellisia eivätkä rahallisia. Semmoinen ajatus, että kaikki voidaan vain rahassa mitata, niin se on erittäin turmiollinen ja paha ajatustapa. Tämä kaikki tarkoittaa sitä, että meille suomalaisille, että meidän on totisesti, niin kuin nämä vanhatkin sitaatit antavat ymmärtää, niin on palattava siihen Lutherin luterilaisuuteen, siis evankelisen Jeesususkoon. Mitä Lutherin luterilaisuus oli? Mitä Luther saarnasi? Mitä meidän kirkkomme on perinteisesti saarnannut tähän asti? Se on nimenomaan sitä raamatullista Jeesus-uskoa saarnannut, että Kristuksen veri pelastaa, Kristus on ainoa välimies syntisen ja Jumalan välillä, syntinen tarvitsee armahdusta, se on hänelle tarjolla Kristuksessa, ja että Jumalan pelosta kaiken on lähdettävä liikkeelle, muutoin kaikki romahtavat. Ja niin kuin me näemme, niin meidän
konservatiiviset esi-isämmekin, jos he jotain julistivat, niin he julistivat juuri tätä, että Jumalan pelosta kaikki lähtee. Siteraan tätä erästä vanhempaa, siis kirkkomme katekismusta, eli kristinoppia. Tämä on se vuoden 48 kristinoppi, jossa hyvin selkeästi todetaan kohdassa 96 isänmaa otsikon alla näin. Jumala on antanut kansallemme yhteisen kodin isänmaan. Hän on antanut kansallemme tehtävän ja johtanut sen vaiheita halki vuosisatojen. Jumalan lahjaa ovat isiltä perityt hyvät tavat, kielemme ja sivistyksemme. Jumala tahtoo, että jokainen kansa saisi elää maassaan rauhassa ja noudattaisi vanhurskautta. Ja sitten tässä siterataan kahta Raamatun tekstiä, jotka ovat äärettömän tärkeitä ja jotka tuovat tähänkin luentoon tämmöistä selkeää raamatullista pohjaa. Apostolien tekojen luku 17 ja 26. Jumala on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta asumaan kaikkia maan piiriä ja on säätänyt heille määrätyt ajat ja heidän asumisensa rajat. Rajat ovat Jumalan säädös. Ja sitten sananlaskujen kirjasta luvusta 14 jae 34. Lyhyt Jumalan pyhän sanan lause, raamatun kohta, mutta äärettömän perustava, sisältörikas ja velvoittava. Vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Tämä on jotakin semmoista, mikä tämän meidän aikamme sukupolven pitäisi ymmärtää. Jos jotakin, niin tämä pitäisi ymmärtää. Asioiden tärkeysjärjestys pitäisi ymmärtää. Ja tismalleen samaa nämä vanhat meidän itsenäisyytemme perustaja-isätkin ovat korostaneet. Jumalan pelko ja suomalainen kansallishenki, siinä ovat ne Suomen kansan selviytymisen avaimet. Niistä on menneenä vuosisatoina selvitty. Niistä selvitään tänäänkin, jos niihin sitoudutaan. Jos ne ohjelmallisesti hylätään, niin sitten myöskin saadaan tietysti taatusti ymmärtää se, että sitten voi tulla semmoinen päätös ylhäältä, että no, suomalaiset eivät sitten ansaitse sitä, eivätkä tätäkään oikeastaan. Sitten voi tulla tämmöinen. Ja Jumalalla on keinot taatusti kurittaa Suomen kansaa. Mutta samalla hän on armollinen ja edelleen nämä samat vanhat lähtökohdat ovat se, mitä me suomalaiset tarvitsemme tänäänkin. Ja mielestäni juuri tämä, mitä tässä viimeisten minuuttien aikana olemme todenneet, niin se on juuri sitä, mitä suomalaisten kuuluisi erityisesti nyt tänä 100-vuotisjuhlavuotena muistaa, palauttaa mielin ja ennen kaikkea alkaa harjoittaa käytännön toimissaan. Yhtä hyvin kirkon seurakuntien niin sanotun hengellisen regimentin puolella kuin yhteiskunnassa, kulttuurin puolella. Tässä ovat ne ratkaisevat tekijät. Ja se ratkaiseva lääke myöskin kaikkien semmoiseen huonoon, mitä tänä päivänä on esillä. Nämä ei ole mitään ihmeellisiä eikä hämmästyttäviä asioita, ne ovat selkeitä asioita, ne ovat löydettävissä. Ne löytyvät ihan meidän omasta kansallisesta perinteestämme, mutta ne ovat myöskin voimallisia, että se on se velvoite meille. Turvataan näihin, uskotaan Jumalaan ja isänmaahan ja ylläpidetään kansallishenkeä juuri niin kuin Jumala on meidän tahtonut sitä pitää. Siinä on tämän päivän haaste meille suomalaisille. Tämä puhetallenne oli Patmos-lähetyssäätiön tuotantoa. Tilaa ilmaista Patmos-postia tai sähköisiä tiedotteitamme osoitteessa www.patmos.fi. Voit myös antaa rakkauden lahjasi työllemme netissä www.patmos.fi.